Oikein hyvää päivää! Mä tuossa äsken vasta sain itteni kammettua ylös sängystä. Tänään pitäisi tehdä tää vlogi. Ja sit mä halusin kuvata yhden toisen videon, mikä mä ajattelin tehdä tänään. Ja päivä alkaa sillä, että mä oon jauhanut itselleni vähän kahvia. Mä oon ostanut papuja ja sitten mulla on tämmönen, mikä mä saan lahjaksi. Ja sit mä jauhan kahvia ja heitän sen tämmöiseen omaan kuppiin. Oh shit. Kaikki talteen vaan, juu. Vähän leivänmuruja ja pölyä mukaan vielä. Tänne pohjalle aina jää. Niin tästä tulee mukaan tämmönen harja, millä voi jauhaa. Tai siis poimia näin kaikki loput jämät täältä. Tää on ollut tosi kiva laite. Mä ensimmäisen kerran joskus kuulin tällaisesta Herbalistilta. Se mainitsi ja kehui, että sillä on tämmönen, millä se jauhaa omat kahvit ja se suosittelee, että se on kyllä tosi hyvää. Jos jaksaa vähän nähdä vaivaa, niin siitä saa kyllä hyvää kahvia. Tää on oikeesti ihan kiva harrastus. Vähän jauhaa tuoretta kahvia itselleen ja mäkään en juo nykyään enää niin paljon, että yleensä 1-2 kuppia. Just loppui akku kriittisellä hetkellä, että nyt pikalataus ja mä kävin suihkussa. Mä olin pääsemässä asiaan kaiken sen kahvihöpöttelyn jälkeen. Nimittäin tää tulee olla tämän vlogin ainoa tärkeä iso uutinen. Nimittäin viime viikolla alkoi mun putkiremontti, tai tällä sanoin, että putkiremontti, se on kylpyhuoneremontti, joka alkoi yli 3,5 viikkoa myöhässä. Ja koska urakoitsija oli unohtanut sen, mä oon odottanut sitä 3,5 viikkoa, että nyt tulisi joku tyyppi, joka aloittaisi sen homman. Ja sen aikaa mä oon käyttänyt meidän taloyhtiön suihkutiloja. Nyt se hetki, jota kaikki me olemme odottaneet, tai siis tosi moni teistä, koska tästä on tullut varmaan jollain asteella semmonen yksi Suomen seuratuimpia kylpyhuoneremontteja tai muuton valmistumisia, mitä ihmiset on kattanut. Joten siinä se nyt on. Mä kävin äsken neitsyt suihkussa mun ikiomassa jumala kylpyhuoneessa, joka on vihdoin valmis. Kuten näette, lattia on erittäin märkä. Mutta tällainen musta laatta siihen tuli. Ja mun mielestä se näyttää oikeesti aika niinku hyvältä. Se on aina tosi vaikeaa, kun sä saisit kaupassa semmosia pieniä näytepaloja, mitä sä voisit vähän niinku kokeilla. Se ei oikeesti anna niinku kokonaiskuvaa, mutta tää näyttää tosi hyvältä. Mä tulin eilen himaan. Mä oon nyt siis elänyt vähän niinku evakossa tässä. Kaikki yöt on ollut jossain muualla. Tulin eilen himaan ja ne sanoi mulle maanantaina, että ei tässä enää kauheasti ole hommaa. Tulin eilen kotiin ja mulla oli tää ovi avoinna täällä ja tää oli ready. Pönttö on liimattu. Lattian laatat on finishattu. Ja ne oli nostanut mulle pesukoneenkin tohon. Mua pelotti ihan sikana, että mä tuun tänne liian myöhässä. Et sit jossain vaiheessa, jos me ei niinku enää törmätä täällä, niin kunhan nostaa mun kato pesukoneen tonne. Mut sekin on tossa. Ja nyt enää tarvis löytää tähän tähän vesiletkuun, mikä menee tohon. Niin oikeanlainen pää. Tää on liian iso, tää pyörivä osa tässä, että sen sais tohon. Ja sitten tää veden poistoputki pitäisi jotenkin bolttaa tohon kiinni tolla. Ja sit se olisi niinku siinä. Ainoa huono tässä kylppäissä on se, että kun pesukoneen paikka on ollut aina tuolla nurkas, niin täällä on yksi pistoke, se on tossa. Ja sen siirtäminen oli ilmeisesti mahdoton tehtävä. Joten mä joudun rakentamaan jonkinlaisen piuhavirityksen läpi tämän huoneen, mutta se ei ole vielä nyt tällä hetkellä mun huolenaiheena, niin mä voin tilapäisesti käyttää semmoista jatkojohtoa ja pyykata sit silleen, mutta sille pitää tehdä jotain kyllä jossain vaiheessa. Mut siinä se on. Tuolla on tommonen vanha edellisen asukkaan suihkujuttu, toi rikki, toi ei pysy toi säädin. Ja sitten tietysti toi koko suihkuhässäkkä on tosi vanha ja nihkeä ja tommonen vanhamallinen. Mä kävin eilen ostamassa uuden. Nyt on kuulkaa Massage suihkusetit. Nää pitäis viritellä varmaan tänään tai huomenna tossa. Ja kävin ostamassa myös uuden maton tohon lattialle. Haluatteko te nyt korkkaa munkaan tän? Se on kyllä märkä se lattia, joten mä en ehkä haluis vielä laittaa. Ehkä mä en laita sitä. Mut ehkä tää on liian tumma. Tää on sama väri kuin tuo lattia. Fuck. No, en mä tiedä. Kokeillaan. Mut se on siinä. Siis kylpyhuoneremontti, it's done! Enää mun tarvii vaihtaa toi juttu ja ostaa suihkuverho tohon. Koska sitä vettä räiskii tosi pitkälle tänne. Mutta että se voikin tuntua hyvältä. Ja mä myös ostin tällaisia uusia. Siellä oli semmoset rumat muoviset. Näinkin mun pitäisi asetella, mutta mä en
Se on tarkkaa hommaa, koska mä ostan sinne jonkun pienen semmosen kylpykaapin tai semmosen, missä on hammasharjat ja dödöt ja mitä nyt näitä ikinä on, niin varmaan tohon johonkin ehkä, niin sit nää vanhat lähtee menee. Sitten on vanhat nää jälleet niinku edellisestä pelikaapista. Mä oikein tiedän vielä. Ehkä tohon. Ja sitten tähän nurkkaan tulee semmonen tornimainen hylly, missä on shampoot, vessapaperit ja muut. Sitten se on aika lailla valmis. Eli yksi reissu vielä Ikeaan pitäisi tehdä. Yksi. One more. Then I'm done. Ja sit kun sohvan sais vielä. Se olisi tietysti aina plussaa. Mä sain jotain postissa eilen. Päädyin tilaamaan tällaisen koskien tätä minun työpistettäni. Mä olen kysynyt siitä 3. näytöstä. Pienen tutkimustyön jälkeen voin todeta, että mä en ota sitä 3. näyttöä tähän. Koska moni myös sitä ehdotti siis kommenteissa. Mä kyllä sivuutin sen aina, koska mä olin ihan, että joo, kyllä se 3. näyttö pitää saada tähän. Mut mä päätin, että mä en ota sitä. Se toisi tähän liikaa mun mielestä. Se tulisi tosi ahas ja semmonen. Mun mielestä on niinku 2 näytöllä just täydellinen tää setuppi. Joten mä tilasin täällä olevan asian. Tämmönen HDMI-switcheri, mihin sä saat 2 näyttöä. Tai sä saisit jopa tarvittais 2 tietokonetta, jotka switchaisi niinku yhdelle näytölle. Ja mun mielestä ihan jees, jos mä joskus haluan 2 tietokoneen setupin. Mä oon myös sellaista haaveillut, että mulla olisi joku tehokkaampi peliläppäri esimerkiksi tossa, tai jopa pöytäkone, joka tekisi kaiken raskaan työn. Eli esimerkiksi striipatessa, niin se vaatii koneelta aika paljon. Mut se on vaan semmosia juttuja, jos mä joskus saan ilmaiseksi joltain tietokoneen, mitä mä voin testata tai käyttää, niin mä otan sen siinä tapauksessa. En mä osta sellaista. Mä en viittis laittaa niinku toista touhutonnia johonkin tommoseen. Tätä mulle myös suositeltiin, että hankit vaan tommosen HDMI-switcherin, mutta mä jotenkin ajattelin, että ei, mä tarviin 3 näyttöä. Mut sit kun mä rupesin miettimään asiaa tarkemmin, miksi mä tarvisin 3. näytön, joka olisi todennäköisesti tuossa seinällä tai jossain korkeammalla, jos mä haluan pelata konsolilla. Sitten mun pitää kääntyä sinne ja katsoa näin, koska jos mä striimaan tai teen pelivideo, niin siinä tapauksessa mä rupesin vähän niinku miettimään asiaa järkevämmin, niin en mä oikeesti tarvii 2 näyttöä siihen. Mä oon nytkin striimannut tietokonepelejä periaatteessa silleen, että se peli on tässä yhdellä näytöllä, niin miksei myös konsolipelit voisi olla tällä yhdellä näytöllä. Ja kaikki muu, mikä siihen liittyy, on niinku chatti ja striimausohjelma, kaikki on tuossa toisella näytöllä. Joten tää on paljon fiksumpi veto. Ja tää on siistimpi veto myös. Ja mä sain jätettyä sen telkkarin varmaan tonne mun makkariin sit kuitenkin. Se varmaan toimii sit siellä semmosena Chromecast-keskuksena, mistä sit voin katsoa Netflixiä joskus ehkä toistaiseksi. En tiedä vielä mitä teen sille. Mutta mä otin nyt tämmösen, että oli vaikka minkä hintaisia, oli ihan halva, superhalvalla jostain. Joku semmonen tosi simppeli viritelmä yhdellä piuhalla ja muuta vastaavaa. Mutta tää tukee 4K tai muuta, että tän sit voi ottaa messiin kaikkialle. Tää on niin tyhmä oikeesti ajatella, kun ostaa elektroniikkaa, että jos mä joskus tarviin, koska mä en oo ikinä oikeesti tarvinnut niitä ominaisuuksia, minkä takia mä oon yleensä jostain maksanut enemmän. Mut hei, mä olen mies, jonka täytyy mukamas saada vain parasta. Moni oli tosi semmonen muovinen ja halpa, tää itse asiassa tuntuu aika hyvältä itse asiassa. Ja siis tää on tosi niinku yksinkertainen pala teknologiaa. Tossa on nappi, klik, klik, sit se valitsee jommankumman HDMI sisääntulon, joka on tässä tapauksessa joko Pleikkari 4 tai Xbox One. Tosta sit menee yksi piuha tuohon tietokoneen näyttöön. Päivän lounastipsi. Tonnikalaa, ruisleipää, sit vähän majoneesia ja saanko sitä vielä, heijakka onneksi. Viimeisiä viedään. Leivät paahtimeen. Tonnikala pois. Perään ihan pirusti majoneesiin. Tässä tapauksessa ei kauheasti, koska tää loppuu ripminä. Tää muistuttaa vähän niinku semmoista, jos te ootte joskus käynyt Subwayssa syömässä, niin sellaista tonnikala töhnää, niin tää on vähän niinku sitä. Sitten sörssätään tää mössö. Mulla on tossa 2 ruisleipää, yhdestä purkissa aika kivasti just 2. Ladotaan tohon ja... Pitää välillä muistaa syödä toisellakin puolella tätä pöytää, ettei aina vaan kuluta samaa penkkiä. Sitten pari kiiviä. Kiivit on niin törkeä hyviä. No yksi päivä vasta tajusin sen, kun mä astin näitä muutama viikko sitten, että vitsi, että kiivit on maailman parasta. Miksi mä syön niitä useammin? Cool. Näistä kaarnakelloista muuten vielä moni on kysellyt sen perään, että kai se kilpailu nyt tulee. Tosiaan mun videolla avattiin paketti, mistä tuli tommonen hieno puinen kello.
Mä nyt näytän sen vielä tässä niille, jotka ei mahdollisesti nähnyt. Tällainen suomalainen yritys, Kaarna, kellot, lähetti mulle tällaisen. Ja siinä oli mukana sellainen viesti, että olisiko kiva, jos me tehtäisiin joku skaba, mitä mieltä oot. Ja mä luin mun videolla ääneen ja moni oli sitten, että joo, todellakin ihan törkeä hienoja kelloja. Nyt on kilpailu pystyssä. Meette tänne kaarnakellot.fi nettisivulle. Mä linkkaan kaikki nää tonne videon kuvaukseen. Käytte täältä tuotevälilehdestä valkkaamassa Tee mielestä hienoimman kellon. Täällä on tosi monenlaisia. On tämmösiä, missä on nahkaset nää remmit. Sitten on tää, mikä mä sain, joka on mun mielestä ehdottomasti melkeinpä tyylikkäin. Tää ja tää Nero 2 on varmaan niinku siisteimmät mun mielestä. Mut joka tapauksessa käytte kattoo täältä, mikä on teidän mielestä hienoin. Sitten sen jälkeen menette tänne Kaarnakellojen Instagramiin. Täällä on tämmönen kuva, missä näkyy kelloja. Meikäläisen videosta tommonen kuva. Käytte tänne kirjoittamassa kommentin, että mikä teidän mielestänne, mikä näistä on hienoin teidän mielestänne. Ja te olette mukana arvonnassa. Ne ilmeisesti arpoo ne maanantaina 3. päivä marraskuuta, ei kun lokakuuta. Joo, joten joo, mä laitan linkin tähän kuvaan ja tänne nettisivuille tuohon videon kuvaukseen, jos te haluatte osallistua. Tosi siistiä, että ne jaksaa tehdä tämmöisen skaban, koska joo, kaikille ei ole mahdollista tällaisen. Mut joo, se siitä, Kaarnakelloskaba on live. Nyt on tullut semmoset syksyn ensimmäiset superankeet ja harmaat ja pimeät päivät. Tai oikeastaan tänään musta tuntuu, että on ensimmäinen sellainen. Kyllä niinku aurinko on paistanut aina välillä ja ulkona on ollut itse asiassa tosi lämmintä. Joten tavallaan se syksy ei ole tuntunut niin pahalta vielä, vaikka syyskuun lopussa ollaankin. Mutta nyt se alkaa mennä tosi pimeäksi. Ja mä tajusin, että mä oikeasti tarviin tänne mun olohuoneeseen vähän paremmin valaistusta, koska tää tausta on semmonen, mitä mä tuun varmasti käyttää paljon videoissa. Niin kuin eilisessä kysymys-vastausvideossa. Mutta mä en voi aina luottaa siihen, että päivävalo olisi tarpeeksi, koska jos mä haluaisin tehdä videota illalla, niin eihän tuu mitään, kun on talvi. Nyt tässä on vielä niinku ihan ok, vaikka onkin niinku tosi masentava meininki. Sitten kun katsoo tuonne ulos, niin puut on menettänyt nyt jo lehtensä. Siis paras vaihe kestää oikeasti sen viikon, kun ne lehdet on nätiväriset. Nyt ne on kaikki melkein jo mennettä. Voi passeli. Mutta mun piti tehdä nyt video. Mulla vähän meni maku tästä päivästä ton sään takia, tai siis ton harmauden takia, mikä vallitsee. Mutta jos mä en nyt anna sen häiritä liiaksi, niin mä kuvaan sen videon, koska tää on semmonen video, minkä mä oon jo pitkään aikaa halunnut tehdä. Joten joo, se koskee matkustamista ja edullisia matkoja ja semmoista. Ehkä mä teen sen nyt. Mulla ei mitään käsistä, mä en koskaan harrasta sellaisia. Joten kamerajalustalle ja let's go, toivotaan, että siitä tulee hyvä. Tai siinä mielessä hyvä, että mä saan sanottuna ne asiat, mitä mun pään sisällä on. Kello näyttäisi nyt sen verran, että jos pari tuntia tuossa vähän live-striimais, editois ton matkavideon, minkä te olette toivon mukaan nähnyt jo. Ja sitten mä editoin tän, uploadaan pelivideon ja that's it. Siinä mun päivä tänään. Kiitos, että katsoitte. Tärkein ja isoin juttu oli se, että mä pääsin mainostamaan tätä. Ensi kerralla, kun te näette tämän, on toivon mukaan pesukone käynnissä, suihku on vaihdettu, tai toi suihkupää. Ja sitten ehkä, jos nyt ihan niinku hulluksi ruvetaan, niin saattaa olla jopa sohva tossa. Mut mä en usko siihen ihan vielä. Ehkä, sitä ei koskaan tiedä. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Moi!